trallaa. Varmaan ihmettelette, että missä ihmeessä mä oon. Niin mä olin keräämässä ihan vaan muutamia resursseja, koska ajattelin, että me oltais tänään menty tutkimaan sitä luolaa, mikä on siinä meitä aika lähellä, ja tarkoitus oli etsiä vaan hiiltä ja mielellään rautaa, mutta mä sit löysin tieni tämmöiseen luolastoon, ja mä oon täällä nyt vähän matkaa seikkailu, ja ajattelin, että ehkä me nyt sitten aletaan kuvaamaan tätä jaksoa. Tosiaan me ollaan selvitty nyt yhdestä pillakereiden hyökkäyksestä. Ja rakennettu linnaa hyvin eteenpäin, mutta vielä on paljon työtä siinä. Ja jotta se olisi sujuvampaa, niin me tarvitaan ehdottomasti rautaa, hiiltä, kaikkea. Lähdetään nyt sitten tutkailemaan, että mitä täältä löytyy. Mä löysin muutaman raudan ja sitten hiiltä. Hiiltä tarvii, koska me sulatetaan noita kiviä aikamoinen määrä. Ja täällä näyttäisi olevan kopperia. Niin voitais sekin ottaa, koska sillä saadaan parempaa hakkua ainakin, jos rautaa ei sitten ole tarpeeksi. Okei, Nala, mitä sinä huudat? Nala haluaa kommentoida. Okei, nyt se löysi pallon, niin ehkä se pärjää. Kissat on vähän tommosia. Mulla on siis kaksi kissaa, Nala ja Luna. Niin Luna on tällä hetkellä tuolla lasipartsilla nauttimassa auringosta ja Nala läpsii niitten uutta palloa. Mut luonnollisesti hänen piti ilmoittaa, että hän nyt metsästää täällä, että katsokaa. Mä muuten mokkasin myös mun mikiasetuksia, että ei kuuluisi niin paljon taustasuhinaa, mutta mä en usko, että mä sain sitä kokonaan pois, koska sitten nusta ei kuulu oikein pihahustakaan. Joten pahoittelut siitä, että äänenlaatu voi olla ajoittain aika huono. Mutta mä ajattelin vaan aloittaa näiden videoiden tekemisen, koska mä oon lykännyt sitä niin pitkään sillä ajatuksella, että niiden pitää olla täydellisiä ja niin kuin mun pitää osata kuvata ja mun pitää osata editoida hyvin ja mulla pitää olla kaikki ohjelmat ja mikit ja vermeet niin kuin viimeisen päälle ennen kuin voi edes aloittaa. Ois varmaan kestänyt seuraavat 100 vuotta, että olisin edes aloittanut. Joten kärsikäämme tästä huonosta laadusta nyt sitten jonkun aikaa, mutta se on mitä se on ja sillä mennään. Okei, meillä on aika hyvin rautaa. Mä oikeesti varmaan menen hukkaan täällä. Jahas. Noin.
Mä voisin tiedä, että mitä mä teen sit, kun mun työkalut hajoaa. Koska sit mun täytyy varmaan lähteä takaisin. Koska mä en nyt oikein varustautunut tämmöiselle tutkimusmatkalle ollenkaan. Mähän siis ajattelin kerätä vaan pari tarpeellista juttua, että me voidaan lähteä sille oikealle tutkimusmatkalle, mutta ei kai siinä. Yritetään pärjätä. Okei, tää paikka olisi nyt katsottu jossain hämähäkki. Kunhan me ei löydetä mitään spawneria täältä, niin mä olisin niinku tyytyväinen. Koska meillä ei oo oikein armoria. Ei täälläkään ei ollut sitten mitään. Mistä mä tulin? Tää on... Oh. Okei. Au. Ei, tää on tää paikka, mistä mä lähdin. Elikkä mulla on tää tutkimatta vielä. Mä kävin täällä vähän kaivelee tuota hiiltä. Ja puotin tänne yhden pikku zombin tossa. Kun saavuin tänne luolaan. Tää. Apua! Oh my god. Oh my god. Mene pois. Mihin mä menen? Ei paniikkia, huhuhu. Noin. Tää olikin vähän isompi mesta. Mä en halua mennä tonne alas. Mä haluan päästä takaisin ylös. Mä en tiedä mistä mä tipahdin. Olin saada sydärin. Onneksi mä en tippunut ihan pohjalle. Tuolla on rautaa. Okei. Ja nyt kukaan ei sitten ammu minua alas täältä. Hei. Taisin tulla täältä. Tai siis tipahtaa. Mulla on semmonen pikku epäilys, että tämäkin luolasto liittyy siihen samaan, mikä on siinä meidän lähellä. Tässä on hiiltä, mutta en usko, että haluan riskerata elämääni tämän enempää. Ja nyt lähdetään takaisinpäin. Okei. Täällähän riittäisi tutkittavaa vaikka millä mitalla, mutta pysytään nyt tässä aika lähellä maanpintaa. Pääsimme pinnalle. Täällä on meidän kyläläiset ja meidän linna.